Hei, olen Pekka Nuorla, 55-vuotias maa- ja metsätalousyrittäjä Kalajoen Etelänkylältä. Päätuotantosuuntana meillä on maidon tuotanto. Perheeseeni kuuluu vaimo Päivi sekä 2 aikuista poikaa ja lisäksi olen 2 pienen tytön pappa. Luonteeltani olen aika rauhallinen ja harkitsevainen, ennemmin introvertti kuin extrovertti, mutta löytyy minusta se hätäinenkin puoli. Vapaa-ajalla harrastan kuntoliikuntaa suhteellisen aktiivisesti. Lisäksi harrastan metsästystä, tai oikeastaan koirien kanssa metsästystä. Ja koirien kanssa myös osallistun niiden rodunomaisiin lajeihin. Vaalien alla kysytään aina vaalilupauksia ja ehdokkaiden mielipiteitä monihinkin asioihin, mutta itse ajattelen sen niin, että kaiken perustana on vahva kuntatalous. Siitä on pidettävä huoli. Lisäksi olen sitä mieltä, että alkutuotannolle ja yritykselle pitää paikkakunnalla luoda hyvät kasvun ja kehittymisen edellytykset. Silloin saamme työtä ja toimeentuloa paikkakunnalle. Vahva kuntatalous luo vankan pohjan myös hyvälle palvelurakenteelle. Palveluitahan tarvitsemme ihan koko elämämme ajan vauvasta vaariin. Näillä mietteillä. Kiitos.